Staalon teatterifestit on harrastelija- ja kesäteattereille suunnattu tapahtuma, jolla haetaan uusia kävijöitä Kittilään ja Leville Ruskan jatkeeksi. Staalon teatterifestit järjestää Taideseura Staalo ry sekä Staalon teatterifestien toimikunta. Mukana ovat myös Kittilän kunnan Kideve elinkeinopalvelut Kittilän kulttuurista vetovoimaa matkailuhankkeella sekä Levin Matkailu Oy. Staalon teatterifestit järjestetään Kittilän kunnan upeissa luonnonmaisemissa. Varsinaisina esityspaikkoina toimivat Kittilän lukio ja Levin alueen ravintolat sekä näytöstilat. Esitykset sisältävät teatteriesityksiä, musiikkia ja stand-up-komiikkaa. Mukana on myös koulutusta. Toisilla Staalon teatterifesteillä Pohjoinen teatteritapaaminen järjestettiin yhdessä Kansalaisfoorumin kanssa. Staalon teatterifestit tapahtuma tuo uutta väriä ja valoa pimeään syksyiseen aikaan. Tapahtuman henkenä toimii tuli ja tulen omaisuus. Oman säväyksen tapahtumalle antaa Staalon hahmo ja sen luoma mystiikka.